Saksalaisen Bergmann-konepistoolin pohjalta syntyi Suomi-konepistoolin ensimmäinen malli. Konepistooli ei sinänsä ollut mikään uusi keksintö maailmassa, mutta Lahti kiinnostui tästä asetyypistä ja tämän saksalaisen aseen pohjalta suunnitteli vuonna 1922 oman konepistooliversionsa, jonka valmisti tamperelainen konepaja Leskinen ja Kari. Tässä aseessa on hyvin lyhyt isku, tulinopeus on kova, mutta tämän erikoisuuksia oli piipun nopea vaihtamismahdollisuus, joka oli nimenomaan tämän mallin ansiota. Hän kehitteli keksintöään edelleen ja valmistui malli 1926, jota sitten valmistettiin yli 100 kappaletta muun muassa Puolustusvoimien ja Suojeluskuntajärjestön käyttöön. Niin, tämä on Seppä Salmisen porakone, johon hän itse oli sitten takonut erilaisia teriä. Siitä tuli jyrsi tavallansa ja kursoksi siihen aikaan sanottiin. Näillä tuli ne sitten ne Aimo Lahden keksimän konepistoolin aihiot, jotka hän oli takonut, nämä tuli viimeisteltyä sitten näillä terillä, jotka oli sitä varten tehty. Konepistoolin rakennehan on hyvin yksinkertainen. Se perustuu siihen, että lippaasta syötetään patruunoita ja lukko, jota jousi työntää eteenpäin, vie patruunan pesään ja rekyyli taas palauttaa lukon takaisin ja samalla heittää hylsyn ulos, jolloin tämä liike jatkuu niin kauan kuin liipasimesta painetaan. Konepistoolien yleisenä ongelmana oli häiriöalttius, joka johtui lukon muodosta sikäli, että täällä syöttötilassa oli liikaa leveyttä, jolloin patruuna saattoi kääntyä poikittain. Ja Lahti, jonka aseessa tämä ongelma oli vielä vuoden 1926 mallissa, niin hän ryhtyi kehittämään asiaa eteenpäin ja malliin 31 hän kavensi koko syöttöosan etupäästään, jolloin patruunalla ei ollut tilaa mennä poikittain. Malli 1931, niin siitä tuli maailman menestys, Suomi-konepistooli, jota ehdittiin ennen talvisotaa valmistaa noin 4000 kappaletta. Oy Tikkakoski AB:n johtaja Oskar Östman innostui. Perhana, teke sinä pyssy, minä teke piippu. Östman osti Aimo Lahdelta Suomi-konepistoolin kaikki oikeudet. Kokonaishinta oli 65 000 markkaa plus 5% provisio myynnistä. Aloitettiin sitten tämä tuotanto vuonna 1931. Ja sen mukana sitten tuli se kasvu, joka sitten tuotti Tikkakoskelle jonkun verran väkeä lisää ja työpaikkoja. Joskus 1937 muistelen, että silloin on ollut noin 300 henkeä jo töissä, joka on tämmöiselle Korpikylälle melkoinen väkimäärä. Meidän silloinen toimitusjohtaja, insinööri Oskar Östman, että hänellä oli erikoisen hyvät suhteet kaikista erikoisteräksistä, joita Ruotsista saatiin Fagerstasta. Siitä aikanaan semmoinen hauska sanontakin hänen taholtaan, kun hän ei ollut oikein, hän oli niitä Suomen ruotsikkoja ja puhuu suomea vähän heikohkosti ja hän sitten oli sanonut, että kun minä olen pannut Fagersta erikoisasennossa, niin kyllä Fagersta pitää panna minut myös erikoisasennossa. Tarkoitti sitä, että kun hän on etukäteen maksanut teräkset niin pitkälle jo, niin totta kai hänen täytyy olla erikoisoikeus myös sitten niiden saamissa silloin, kun tarvitaan.